Moikka! Mä ajattelin tänään kuvata videon mun omasta henkisestä kasvusta sekä Suomessa että ylipäätään elämässä ihan sen takia, että mä oon tehnyt Suomea tosi pitkään, kuten ainakin varmasti moni tietää, että 2014 vuodesta asti tehnyt tubavideoita ja kun itsekin on jo huomannut valtavan kasvun itsessään, siis tietenkin mä olen paljon vanhempi kuin silloin kun mä aloitin, mutta se, että miten huima se mun oma kasvu on, miten mä itse huomaan, niin mä tiedän, että tosi moni ulkopuolinen huomaa sen eri tavalla kuin minä, koska mä en osaa katsoa tietenkään omaa tilannetta objektiivisesti, koska olen minä itse kuitenkin. Ja koska mä oon viime kanssa ollut tästä niin paljon palautetta, mä ajattelin sen takia tästä puhua. Eli se aloitetaan alusta, kun mä aloitin tosiaan 2014 videoiden kuvaamisen, niin mähän siis käydän kirjallisesti ihan kaiken elämästä, ihan kaiken. Mulla on mitään filtteriä, ei mitään rajaa. Tai no, kun mä sanoin ei mitään rajaa, niin siis kaikilla on silleen, että nyt ihan jokaista vessakäytyy mukaan kerran, mutta ymmärrätte, että mä kerron niin ihan kaiken, mitä mun elämässä on tapahtunut ja tosi paljon miettimättä. Ja mä en missään myös kadu mitään, mitä mä oon tehnyt silloin aikaisemmin, siis tähän niin someen liittyen sen takia, että mä koen, että se on nimenomaan kasvattanut moneen paljon, että mä oon joskus kertonut ihan törkeän avoimesti omista asioistani ja tajunnut sen, että tää ei ole hyvä juttu. Ja toki musta on liikkunut tosi paljon juoruja ja siis kaikkea paskaa puhuttu ja nykyään mä oon tosi kiitollinen niistä kaikista sen takia, että ne on tehnyt musta ihan super paljon vahvemman. Ja mä kokisin ilman näitä kaikkia kokemuksia elämässä, eli myös tätä somejuttua miettien, niin mä en olisi se, mikä mä oon tänään ilman näitä kaikkia kokemuksia. Sen takia mä oon kiitollinen aika lailla kaikesta melkein mun elämässä. Toki on paljon semmosia vaikka traumaattisia kokemuksia, mistä mä en koe olevan kiitollinen, mutta ymmärrätte mitä mä ajan takaa. Mä koen, että mun on täytynyt itse käydä tämä polku, pelitäkseni näinkin pitkälle. Mutta tosiaan nykyaikaa jos miettii, niin mun rajahan on ihan erilainen kuin ennen. Mä kerron tosi paljon vähemmän, että oikeesti vaikka mä kerron tosi paljon moniin verrattuna ja avoimesti ja rehellisesti, koska se on vaan mun juttu, mä oon aina tehnyt niin ja mä haluan edelläkin jatkaa sitä, niin mun te näette silti aika pintaraapaa mun elämästä nykyään verrattuna ennen. Ja vaikka mä kerron avoimesti vaikka syömisjärjestöstä, että se on akuutti tällä hetkellä, kerron siitä avoimesti ylipäätään mun elämästä, siis ihan liittyen kaikkeen, niin on tosi paljon asia, mitä mä jätän kertomatta. Juuri sen takia, että A on mä yksityisyys. B, kaikki vaan kuuluu kaikille. Ja se, että mä ketään esimerkiksi triggeröisin mun asioilla tai jutulla, mitä mä kerron. Mutta se, mistä idea tosiaan lähti, oli se, että miten paljon mä oon nyt, sanotaan, reilun vuoden aikana saanut palautetta siitä, siis Snapissa, Instagramissa, ylipäätään Suomessa joka puolella, jopa ihmisiltä niin kuin livenä, että miten paljon mä oon kasvanut niistä, josta mä aloitin kuva-videoita. Ja mä en tarkoita pelkästään 2014 vuotta, vaikka mä silloin aloitin, vaan ihan 2016 vuottakin, jos miettii, ja 2015, niin mä olin ihan eri ihminen, että joo, edelleenkin luonnollista, kun ihminen on kasvanut. Ja mä oon tehnyt tätä melkein 10 vuotta, niin luonnollista, että mä oon erilainen kuin silloin. Mut se, että mun henkinen kasvu on ollut todella massiivista, verrattuna varmasti moneen, mutta voi olla just se, että koska mä oon todella hitaasti omassa tahdissani aikuistunut. Et kun muut on aikuistunut, ja tosi moni muuta aikuistunut paljon aikaisemmin kuin minä, niin mä oon tehnyt sen hitaasti, mutta omassa tahdissa. Et mä oon myös tavallaan pystynyt aikuistumaan sen takia, mä oon tehnyt sen omassa tahdissa, eikä silleen, että joku olisi pakottanut, koska ei pakottamalla tule mitään. Ja eikä kukaan voi pakottaa ihmistä aikuistua tai kypsyä, se tulee, kun se tulee. Joillakin myöhemmin, joillakin aikaisemmin, se on ihan fine. Mut se, että mun on tosi vaikea sanoa itsestäni mitään positiivista tai sanoa, että mä oon ylpeä itsestäni. Mut tässä asiassa mulla on pakko sanoa, että mä oon ihan super ylpeä siitä mun omasta matkasta, minkä mä oon kulkenut. Ja miten paljon mä olen kasvanut, koska mun tie ei ole helppo. Niin kuin monilla muillakaan ei ole helppo tie. Mut se, että ylipäätään me seistään tässä joka päivä, on ihan helvetin iso saavutus. Koska se ei ole todellakaan itsestäänselvyys olla henkisessä millään tavalla. Ihan senkin tavalla, että ihminen tosiaan voi sairastua psyykkisesti tai fyysisesti ja kuolla sen seuraavaksena. Ja ihan yhtä vakavaa on se sairastua psyykkisesti tai fyysisesti, vaikka psyykkisiä sairauksia edelleenkin valitettavasti vähätellään hirveän paljon, niin on ihan yhtä vakavia kuin fyysiset, mutta todella eri tavalla. Mä haluan muistuttaa samalla sua, ole ylpeä siitä, mitä sä oot tehnyt ja mitä sä oot saavuttanut. Vaikka sun mielestä et ole saavuttanut edes mitään, se että sä oot hengissä, sen sä oot saavuttanut. Eli sä oot x monta vuotta selvinnyt sen ikäinen kuin sä nyt ootkaan. Niin selvi, että olet hengissä. Se on tärkeintä, mitä sinun elämässä tarvii, on selvitä. Ei se, mitä sä saavutat jollain uralla tai taloudellisesti tai muuta. Et vaikka hirveästi somessa esimerkiksi luodaan paineita ylipäätään, ulkomaailmassa luodaan paineita siitä, että miten ihminen, millä tavalla pitäisi menestyä tässä asiassa, tossa asiassa ja mitä pitäisi suorittaa sitä ja tätä. Ei elämää pidä tai tarvitse suorittaa millään tavalla. Riittää ja pääasia on se, että elää. Elää sen näköistä elämää, kun itse haluaa, niin kauan kuin satuta muita eikä itseään. Ja vaikka tämä kuulostaa tosi kliseiseltä paskalta varmaan, niin tämä on ihan totta. Sun ei tarvitse eikä sun pitäisi suorittaa elämää, koska silloin sä et nauti siitä, etkä sä elät sun elämää. Ja jos sä suoritat, niin mä tarkoitan sillä sitä, että sä
itse aseta tai joku muu asettaa sulle paineita, mitä sun pitää tehdä tai ei pidä tehdä, tai millainen sun pitää olla tai ei pidä olla. Sitä mä tarkoitan. Jos sun mielestä suorittamista on se, kuten mäkin totta kai lasken senkin suorittamiseksi, mutta eri tavalla, että sä kamppailet joku sairauden kanssa tai sairauksien kanssa, oli pyykkinen tai fyysinen sairaus tai sairauksia, niin se on erilaista suorittamista. Se on tosi hirveätä, että joku joutuu, tai todella moni, aivan liian moni, yksikin on liikaa, joutuu suorittamaan elämää, joutuu elämään hirveiden monien haasteiden kanssa ja näin. Mutta mun mielestä kliseisesti sanottu, mutta totta on se, että pikkuita, jotka täällä pyörii, no joo, se on myös totta, mutta en tarkoittanut sitä, vaan se, että vahvimmat meistä on tehty sirpaleista, mun mielestä on tosi kauniisti sanottu ja se on myös ihan totta. Mun mielestä kukaan ei pysty tietenkään millään mittakaalla sanomaan, kuka on vahvin missäkin mielessä. Toki jossain voimannostokilpailussa voi sanoa fyysisesti vahvin. Vahvin on se, joka nostaa eniten painoa. Joo, mutta henkisesti vahvin. Kukaan ei voi kertoa, millainen henkisesti vahvin ihminen. Ei ole onneksi olemassa mitään semmoista mittaria tai kilpailua. Kaikki me ollaan ihan yhtä vahvoja eri tavalla. Ja sillä on väliä, jotka on selvinnyt elämästä niin kuin omasta mielestäsi tai mun mielestä vähällä tai paljolla tai mitä vaan. Sä oot selvinnyt ja se on pääasia. Tai jotka selvinnyt omasta mielestä tai muiden mielestä hyvin tai huonosti. Sä olet selvinnyt, se on pääasia. Eikä elämästä voi selviytyä huonosti siinä mielessä, että edelleenkin pääasia on se, että sä olet hengissä. Ja miksi mä sanon tän teille on se, että muistakaa olla armollisia itsenne kohtaan ja ylpeitä itsestänne. Ja mun on tosi helppo sanoa näin, joka itse en osaa todellakaan olla kumpaakaan. Mut se, että mä yritän koko ajan mennä sitä kohti ja harjoitella sitä. Ja mä teen ihan mielettömän paljon duunia tänne esimerkiksi terapiassa. Joten sitä kohti mä oon menossa koko ajan. Mut mä vähän nyt hyppäsin aiheesta pois. Tän tavallaan en mä puhu kuitenkin elämästä, mutta tää oma henkinen kasvu, niin mä koen, että se on nimenomaan ollut mulle tärkeetä, että mä olen käynyt juuri tämän tien, niin kuin mä sanon aikaisemmin. Ja se, että mä olen ollut se tosi lapsellinen, liian avoin Kristus, josta on levitetty paljon juoroja ja kaikkea, koska mä olen varma vaan itse, että mä en olisi näin vahva, jos mä en olisi käynyt tätä kaikkea läpi. Ja se, että kiitos terapian, mä huomaan, ja kiitos Päivin, ne kaksi syytä on suurimmat syyt, mä huomaan edistyksen itsessäni, koska terapiassa mä olen puolitoista vuotta työskennellyt tunnetyöskentelytasolla ihan törkeän paljon. Mä olen menty niin kuin täyttä lasissa, satalasissa, kun mä olen itse pyytänyt ja vaatinut melkein. Ja mun terapeutti on ollut niin suurena tukena ja turvana. Ja ilman häntä mä en olisi ikinä selvinnyt näin pitkälle. Toki, niin kuin kaikki sanoo, mä olen itse tämän työn tehnyt jo, mutta hän on ollut kanssa mun mukana kanssakulkeena seurannut, tukenut ja ollut siinä. Ja se on mulle vieläkin ihan nyt tärkeää kuin alussa. Itse asiassa varmaan tärkeämpää vielä, kun mä tuntee hänet ja näin, niin hän on niin kuin yksi mun suurimmista tukijoista. Suurimpia tukea ja turvaa tuo henkilö. Joten sä et kyllä mä katson tätä videoa, mutta mä todennäköisesti näytän tämän kohan sulle ainakin niin paljon sydämiä siinä mulle. Ja sitten totta kai Päivi. Päivi on, kun mun seurustelusuhteet on ollut mitään ollut, niin kuin mä jossain videolla kertonutkin, että en mä ikinä seurustellut oikeasti tai vakavasti tai ollut kunnolla parisuhdetta ennen Päiviä, niin nyt mä tiedän mitä rakkaus ja mä tiedän millaista on elää ihmisen kanssa, kenen kanssa haluat elää loppuelämässä. Se on mielettömän hyvä fiilis ja tunne. Joten sen takia mä todellakin sekä nostan jalustalle terapeuttini että Päivin siitä, että mä itse näen tämän henkisen kasvun itseasiassa ja että mä ylipäätään olen mennyt eteenpäin näin paljon kasvanut, koska molemmat on tehnyt musta vahvemmin kuin mitä mä olen ikinä ollut. Ja sit se, ylipäätään mun hoito on siinä mielessä nyt tosi hyvää, tai siinäkin mielessä, tai ylipäätään on, että kun ennen mun hoito on ollut semmoista tavallaan, että eikä se tavallaan, miksi mä tein, mä sanoin tavallaan, vaan on ollut semmoista tyrkätty tyylilääkkeet kouraa sanottu, että yritän pärjäällä. Nykyään mulla on terapeutti. Ja ylipäätään terapia, missä mä käyn kerran viikossa, mikä on mun niin kuin suurin henkireikä ja mikä on mun avohoidon kulmakivi, mitä kaikki sanoo. Ja sit mulla on ihan superhyvä lääkäri Tampereella, syöpiterveyspuolella, joka tietää myös ihan mielettömän paljon. Ja on oivaltanut musta asioita, mitä mä en itse asumaan ikinä oivaltanut. Ja sit niin kun he tekee tosi hyvää yhteistyötä, niin se on vaan niin kuin mä oon niin kiitollinen mun hoidosta tällä hetkellä. Ja mä oon ylipäätään ihminen, joka on aina ollut pienistä asioista kiitollinen, vaikka siis näin pieniä asioita, että mun hoitokontakti hyvä päivästä, se ei todellakaan mikä itsestäänselvyys, etenkään nykymaailmassa. Päivästä se on kaikkea muuta kuin itsestäänselvyys, se on niin kuin lottovoitto, jos on hyvä hoitokontakti. Koska valitettavan moni jää kokonaan ilman apua, mikä on aivan järkyttävää, että ihmiset ei saa apua, eikä sitä tarvii. Ja mun mielestä on ihan hirveetä. Mut se, että kun mä puhun, että mä oon pienistä asioista kiitollinen, niin mä oon kiitos äiti taas opettanut mut siihen, että pienestäkin pitää olla kiitollinen. Että jos pidemmästi monet ihmiset, tai on sellaisia ihmiset, jotka arvostaa sitä, jos jollain on mainetta ja kunnia ja tämmöstä, ja oikeasti että vaatii paljon, että he näkee sen ja huomaa sen kiitollisuuden, niin jos mulle tuodaan kukkapuskaa kotiin, siis jos Päivi vaikka ostanut kukkia, niin mä oon niin siitä maailman onnellisin, ja semmoinen, että se oikeasti huomaa, mitä se tuottaa mulle onnea. Päivi ja äiti on aina sanonut mulle molemmat, että sä tulet kyllä niin pienestä onnelliseksi. Ja se on ihan,
ihana, niin kun, että tämä ylipäätään mä oon niin äitikopio, että mä oon niin kun äiti, että joo, toki meissä on molemmissa se puoli, että tämän äiti nyt tietenkin on edes mennyt, mutta se, että ollaan ihan liian kilttejä oltu aina. Ja se on totta kai myös huono asia, kun pystyy käyttämään hyväksi ja näin, mutta se, että mieluummin liian kiltti kuin ilkeä ja tunne kylmä ja kylmä ihminen ylipäätään. Ihan siis, kun karvun, toivottavasti kuulette syyn, mä puhun hiljaa, se, että on yö jo, mutta mun tulee aina inspis kuvata videoita tälleen tosi myöhään, niin sen takia puhun hiljaa, mutta että toki se on huono puoli myös, että on liian kiltti. Että tavallaan pitäisi olla se kultainen keskitie, se olisi paras, mutta se on myös hirveän helppo sanoa semmoista, että no löydät tasapainon, löydät kultainen keskitie, ja mä oon yrittänyt löytää sitä koko elämäni, enkä ole löytänyt. Mutta se, että paremmin mä oon tasapainossa nytten, koska aikaisemmin en tarkoita esimerkiksi sairauksieni kanssa, mutta ihmisenä, niin kyllä. Ja sitten ylipäätään se, että mä sanon, että somessa mä oon muuttunut tosi paljon, että mun sisältö on aivan erilaista. Ja se, että huomaa, mitä mä oon kasvanut, niin mä luonnollisesti tarkoitan myös, niin kuin varmaan olette ymmärtäneetkin, että koko niin kuin ulkopuolisen elämänkin, eli Suomen ulkopuolelle myös olen kasvanut. Ja se on ihanaa, kun mä itse tosiaan huomaan niin kuin molemmissa sekä sen somen sisällön luomisessa että omassa elämässä, kuinka paljon on muuttunut ihmisenä. Ja että siitä pystyy olemaan tyytyväinen, vaikka mä en ole tyytyväinen itseäni muuten. Mun on tosi vaikea tosiaan sanoa itsestäni mitään hyvää tai nähdä itsestäni mitään onnistumisia tai mitään hyvää. Niin se, että mä lähden edes harjoittelen niitä ja on siinä mielessä muuttunut myös, että mä pystyn näkemään paljon paremmin kuin koskaan aikaisemmin. Niin se on oikeasti todella valtava asia. Sen takia mä myös kannustan teitä miettimään, mikä teissä on hyvää, missä te olette onnistunut. Koska joka ikinen ihminen onnistuu joka päivä. Ja niin kuin mä sanoin, te teette tärkeimmän duunia. Te onnistuitte olemaan hengissä, se on ihan helvetin hienoa. Ja mä oon ihan törkeä ylpeä teistä jokaisesta, joka ikinen päivä, joka ikinen hetki. Jos sulla on semmoinen olo joka päivä, että sä et riitä, sä et jaksa, tai sulla oli vaan ylipäätään vaan paha olla, niin muista nämä mun sanat. Sä olet arvokas, sä riität ja sä oot täydellinen just semmoisena kuin sä oot. Tuu vaikka katsoa tää video, jos tää tuo sulle jollain lohtua tai voimaa tai vertaistukea tai jotain, niin tuu katsoa tämmönen, kun mä puhun rauhallisemmin ja hitaammin ja hiljempaa kuin normaalisti. Jos tää jollain rauhoittaa tai auttaa sua, niin mä olisin, se olisi niin kuin maailman suurin duuni, minkä mä oon ikinä tehnyt. Ja se olisi mulle niin maailman suurin onnistuminen, mä pystyn auttamaan ihmisiä. Niin jos susta tuntuu, että tää video voi olla semmoinen, kun se auttaa, niin kun sulla on semmoinen olo, ja sä et jaksa tai jotain, niin tuu katsoa tää video. Mä oon aina ollut se ihminen, joka haluaa auttaa muita, jolla on myös tarve auttaa muita. Mutta se johtuu pitkälti siitä, että itse ei ole saanut semmoista turvaa ja hellyttää rakkautta ja semmoista lapseni, mitä olisi kaivannut, niin on itse tavallaan joutunut etsimään sen muualta myös tosi sairaalla keinoilla tavoilla, mutta myös silleen, että mä oon ihan varma, että se on yksi syy, missä mun on niin hirveä tarve ottaa muita ja miksi mä oon semmoinen maailmanpelastaja. Eli kirjallisesti pelastan ihan kaikki ihmiset, jos mä vaan voin, mutta kun mä en voi. Että se konkretisoi, kun mulla on sanottu 1000 kertaa, että mä oon pelastanut koko maailmaa ja mä oon niinku tajunnut sen, mutta sit mun veli, jolle ei tyypillisesti ole sanottu, että hän sanoi mulle 1 kerta, että Krista, ymmärrän nyt, että sä et voi pelastaa koko maailmaa, vaikka sä kuinka haluaisit, niin se jotenkin konkretisoi asiat, se on ihan totta. Mutta silti mä yritän koko ajan. Niin voitte oli se, että kun itsellä on ollut niin turvaton lapsuus, että en tarkoita millään tavalla äidin kanssa tai sillä, että äidin kanssa mulla on ihan mun paras lapsuus ja turvallisin ja näin. Mutta on ollut paljon muita sukulaisia, lähellä olevia ihmisiä, aikuisia, jotka ei ole ollut turvallisia mulle ja kenen kanssa mä oon joutunut suorastaan pelätä. Niin se, että on joutunut hakemaan sen turvallisuuden muualta ja sen takia mä haluan yrittää luoda tukea ja turvaa muille. Ja koska se antaa mulle ihan valtavasti, eniten koko maailmassa, että mä pystyn auttamaan muita. Se, että mulle tullaan somessa sanomaan tai livenä tai ihan missä vaan, että mä oon auttanut. Pystyn auttamaan vaikka pienessä asiassa, niin se on mulle maailman isoin onnistuminen ja maailman isoin asia. Ja pointti, mitä myös haluaisin tehdä tämän videon, oli se, että kun mä tiedän, että on niin monia ihmisiä, kuten minä, joilla on tosi vaikea nähdä itsessään mitään hyvää tai onnistumista, tai henkistä kasvua tai mitään. Niin jos mä pystyisin tällä auttaa, että sä pysäydyt hetkeksi sen äärelle, että missä sä olet onnistunut. Tai missä sä oot mennyt vaikka eteenpäin. Älä mieti tällä hetkellä niitä, missä sä olet omasta tai muiden mielestä epäonnistunut. Mä mietin kaikkea muuta. Ja se on tosi helppo sanoa, kyllä mä sen tiedän. Koska mullekin on ollut, että on mietin niitä positiivisia asioita. Mä en nyt sano, että mietin positiivisia asioita, koska se on niinku, silloin kun ei jaksa, niin ei jaksa. Ja silloin se on niinku tuntuu ihan paskalta kuulla. Mutta mä tarkoitan sitä, että mä yritän kannustaa sua siihen, että sä näkisit joku päivä, miten älyttömän arvokas sä olet. Ja miten sut on tarkoitettu tähän elämään. Ja sä oot todella, todella, todella vahva. Ja mä oon susta joka sekunti ylpeä. Mä oon niin kiitollinen siitä, että ootte siinä. Ja te ootte kulkenut mun matkassa mukana. Ihan sama, että sä kulkenut tästä päivästä lähtien vai 2014 vuodesta, eli alusta asti vai jostain keskeltä, mistä vaan. Ootko sä hypännyt välissä pois, mitä vaan. Se, että sä oot kulkenut mun matkassa mukana ja oot tällä hetkellä siinä, on mulle todella tärkeää.
Ja mä sanoin äsken livessä, kun pidin Instagram-live, että mä en olisi se, mikä mä oon tänään, jos mä en saanut teidän kanssa kasvaa yhdessä. Jos on ihana sanoa, mä oon mun seuraajan kanssa saanut kasvaa yhdessä ja mä haluan teidän kanssa tehdä tätä juttua ilman teitä. Mä en olisi tehnyt tätä juttua ikinä. Joten teille kuuluu suurin kiitos, että mä saan tehdä tätä. Ja olen etuoikeutettu siihen ja olen saanut tehdä tätä. Koska tää ei ole mun työtä, some, millään tavalla, mutta se on mulle elämäntapa. Eikö se ole harrastus? Eikö se ole harrastus? Nykyään se on elämäntapa. Koska se on mulle niin älyttömän tärkeä, somen voima on jotain niin mieletöntä. Ja se, että vaikka sitä paskaa tulee vieläkin tottakai jonkun verran, mutta paljon vähemmän kuin ennen, niin mä oon aina pystynyt aikaisemmin suorattaa. Mut nykyään mä pystyn ihan älyttömän paljon paremmin. Et jos mä saan yhden negatiivisen kommentin ja 10 positiivista, niin en mä ajattele vaan sitä negatiivista, koska se on hirveän automaattisesti ihminen ajattelee. Niin nykyään mä pystyn tietysti muuttaa sitä hyvin usein. Mä mietin niitä positiivisia asioita, mitä musta on sanottu. Et valtaosa on aina ollut positiivista, eikä negatiivista, vaikka on noissa vasikoissa, kun on tullut paskaa ovista ikkunoista. Ja se, mitä mä myös mietin äsken livessä ja oon miettinyt monta kertaa, ja teidänkin kanssa pohtin yhdessä muun muassa somessa, että se on totta, kun sanotaan, että kaikista ei olisi tähän. Kaikista ei olisi olla näin paljon esillä somessa, kun monet on. Ja se ei tarkoita sitä, että joku ei tarpeeksi vahva siihen, vaan se, että kaikille se ei vaan ole se juttu. Kaikki ei saisi sitten todellakaan voimaa. Ja sitten jos miettii, että mä oon niin kiitollinen, että mä aloitin just sen, kun mä aloitin mun somejutun. Koska jos mä olisin ollut nuorempi, niin mä en todellakaan osannut ottaa niitä asioita niin kuin mä otin. Ota vaikka nyt. Joka tarkoittaa, että mä olisin saanut kappaleeksi ihan eri tavalla, kun joku olisi sanonut mulle jotain. Ja se olisi mun oikeasti tehnyt, tai varmasti tehnytkin tosi pahaa jälkeen mulle. Mut sitten taas, että mä en ottanut vanhempana, on se, että nyt mä oon ehtinyt jo kasvaa näin monessa vuodessa. Ja tietää, millaista some on ja mitä raadullinen some voi olla. Ja se ei muista ollut niin raadullinen vielä silloin kuin nykyään. Tai siis siinä mielessä, että pystyy paljon anonyyminä kirjoittamaan ja kirjoitetaan ihan hirveitä juttuja muille. Sen takia mä toivon aina, että nuorempien katsojien niin kun katsotaan heidän perään, jotka on nuorempia. Ja seurataan, mitä he tekee somessa juuri sen takia, että se on hirveätä. Että joku ihminen, joka ei ymmärrä sitä, että joku tulee sanoa sulle jotain tosi innoittavaa, ei kerro susta mitään vaan sitä toisesta ja ei pysty suorittamaan sitä ihmettä, että miksi mulle sanotaan näin. Että ai joku sanoo, että tapa itse, mun pitää tehdä sitä, että ymmärtääks sille vain takaa. Ei pieni ihminen voi sitä oikeasti millään tavalla ymmärtää tai suorittaa. Sen takia se on tosi tärkeää. Sitten se, että kaikki on niin erilaisia. Jotkut ei joillekin niin kuin somessa esillä oleminen ei ole juttu ikinä. Tai ei vaan niin kuin, mutta se ei tarkoita sitä, että kun mä sanon, että ei pysty, etteikö olisi tarpeeksi vahva siihen, vaan se, että kaikki juttu ei vaan ole. Samoin tuolla voisin sanoa, että kaikki vaikka pystyisi kirjoittamaan kirjaa, se ei tarkoita sitä, että kaikki ei osaisi. Mun mielestä jokainen osaa omalla tai jokaisella osa-alueella omalla tavallaan tehdä asioita, mutta se, että se ei ole vaan kaikkein juttu, niin sitä mä ajan tälläkin takaa. Mutta nyt mä oon höpötellyt tämän kanssa tosi paljon, mikä on ollut aivan ihanaa. Mä ajattelin, että tästä ei tule mitään niin maratonvideoa tai niin tunnin pituista, niin mä voisin lopetella, mutta mä voisin puhuttaa vaikka 5 tuntia putkeen. Mutta jos tykkäsit tämän tyyppisestä videosta, mistä mä oon höpöttelen ja ylipäätään kun aihevideot on ollut mulla suosituimpia tai sille, mistä on tykätty eniten, vaikka maiden videot, niin varmaan ei pitää pyytää niitä, niin silti eniten on tykätty näistä aihevideoista tai höpöttelyvideoista EMS, missä mä vaan juttelen rauhakselta ja näin. Niin jos tykkäät tämän tyyppisestä ylipäätään aihevideosta, luettakaa peukut ylös ja @Krista YouTube mun Instagramissa tai @BossKrista Snapissa voi tulla kertomaan, jos on vaikka jotain videoideoita tai palautetta, ihan mitä vaan. Tulkaa kertomaan, juttelemaan, kertomaan kuopisen, mitä te haluatte. Mutta mä päätän nyt tämän videon tähän. Kiitos ihan super paljon, että olitte mun seurana. Toivottavasti viihdyitte. Ja kiitos tosiaan, että katsoitte tämän videon. Muistakaa tilata mun kanava. Muistakaa, että olette ihania ja rakkaita. Ja mä rakastan teitä kaikkia. And you're perfect just the way you are. Mä välitän susta. Sä oot tärkeä, arvokas, riittävä. Nähdään mun ensi videossa. Toivottavasti oot mukana silloinkin. Moikka. Siis saakelin kärpänen. Mä en tiedä, näkyykö se, kun se pyörii tuossa mun valon edessä koko ajan. Sit, niin kuin. Kuka olet ja miksi olet täällä? Mene pois.